Ihana rouva. En tiedä teille muuta nimeä. Ja mistäpä omani tietäisitte, en sitä tietää saata. Maailman ihmeelle nainen noin viisas ja viehkeä on vailla vertaa ja jumalaisempi maata. Oi ihanainen, opeta ajattelemaan ja puhumaan. Avaa järjelleni, joka on tyhmä ja maallinen, heikko pinnallinen ja syvällä harhoissaan, salatut merkit noiden outojen sanojen. Miksi tahdot sieluni totuudet vääräksi todistaa ja johtaa ne polulle oudon pohdiskelun? Oletko Jumala? Loisitko minut uudestaan? Ota minut! Ja muuta niin valtaasi alistun. Mutta jos olen kuka olen, sen taidan hyvin tietää. Ei ole tuo sisar minun puolisoni, eikä minun hänen vuodettaan tarvitse sietää. Vain teille kuuluu suurin suosio. Oi, ihana merenneito, älä pakota minua hukkumaan noihin kyyneleihin. Laula, Seireni, laula, ja minä kuulen kyllä kutsun.